Tiistai ja Raksapodi. Tänään keskustellaan aiheesta nimeltä Airbnb. Raksapodi. Tervetuloa jakson pariin. Ja Kyllä, tänään käydään läpi asuntosijoittamista vähän yleisellä tasolla myöskin ja sitten keskustellaan Airbnbistä. Niin, Airbnb on aika sellainen niin kuuma peruna ollut mediassa nyt viime aikoina, että siitä kyllä riittää puhuttavaa ja aika moni on varmaan käyttänyt Airbnbtä ja sitten pureudutaan ehkä pikkusen paikkakuntatasolla myöskin toimenpiteisiin ja ehkä ongelmiin, mitä Airbnb on tuonut tullessaan ja tästä me jauhetaan tänään. Mutta sitä ennen muistakaa se, että jotta te voitte kuunnella tätä meidän Raksapodia ja katsoa sitä, jos te haluatte meitä katsoa, niin ihan ilmaiseksi maksupuurin paremmalla puolella, niin sehän tarkoittaa sitä, että meillä on yhteistyökumppaneita ja tätä jaksoa on tukemassa Starkki. Ja jos olet kuluttaja-asiakas, niin meille ammattilaisille ja teille ammattilaisille, ketä siellä on, niin sehän on itsestään selvää, että sulla on vastuumyyjät rautakaupoissa ja meillä on Starkissa omat vastuumyyjät, kenen kanssa me on semmoinen välitön ja vilpitön suhe, että voi koska tahansa melkeinpä soittaa mun vastuumyyjälle ja kysyä asiaa neuvoa tuotteista tai palveluista tai sitten toimituksista ja että löytyykö sitä ja löytyykö tätä ja se kyllä aina vastaa, mutta se on myös mahdollista kuluttaja-asiakkaille ja monesti kun kuluttaja-asiakkaat, eli te ihan tavan tallaajat, alatte tekemään jotain projektia, niin silloinhan te tarvitte monesti enemmän tietoa kuin taitoa. Koska ei voi olettaa, että jos teillä on mikä tahansa rakennusprojekti meneillään tai remppaprojekti, että te osaisitte sen itse tehdä, niin silloin te tarvitaan nimenomaan sitä tietoa ja sitten tekin voitte ottaa sieltä vastuumyyjän, jonka kanssa te käytte sen projektin läpi. Ja se myyjä auttaa teitä suunnitelmien teossa, neuvoo oikeat tarvikkeet, ne auttaa teitä kaikissa kysymyksissä, järjestää toimitukset ja huolehtii aikatauluista ja pitää yhteyttä projektin ajan. Ja myöskin tulee vaikka tarvittaessa käymään sillä teidän rakennuskohteella. Niin ehdoton suositus Starkkiin, sieltä ainakin mulla on toiminut homma näin. Loistavaa ja pakko itse myöntää tässä kohtaa, että mä en tiennyt, että tätä vastuumyyjää saa myös yksityisellä puolella, mutta se on kyllä ihan loistava palvelu, että jos ei vaikka itse ole tietoa, että ketä on hyvä laatuttaja tai vederistäjä, niin siitä kun kysyy omalta vastuumyyjältä, niin yleensä nekin tietää suoraan jo useamman sitten heidän asiakkaan, ketä pystyy suositella. Ja myös tiliasiakkuus on mahdollista kuluttaja-asiakkaille. Jos haluaa, että voi reteesti vaan sanoa, että pistät tuolle tilille siinä kassalla, niin sitten lasku maksetaan myöhemmin. Myöskin sitten tavallaan kuitit ja muut pysyy paremmin tallessa, että tiedät, että mitä olet ostanut ja milloinkin. Just näin. Sitten päästään tänne, meillä on nyt tämmöinen erikoinen tilanne, että ollaan kahdestaan. Tämä on makeata tehdä tämmöisiäkin jaksoja, kiitos yhteistyökumppanille Starkille siitä. Niin nyt meillä on tämmöinen asetelma, että nyt meillä on niinku täällä kokemusasiantuntija, meillä on täällä Jarkko Nyman, joka on erityisesti ulkomaillakin Airbnbtä käyttänyt ja sitä kautta siihen tutustunut, niin tervetuloa. Kiitos. Ja sitten meillä on itse semmoinen Airbnb-hai, nimittäin Merelle Mikko, jolla on ihan oma Airbnb-kämppä. Eli me saadaan tämmöistä välitöntä ensikäden tietoa siitä myöskin, että mitä se Airbnb-kämpän pyörittäminen, miten sen perustaminen ja mitä kaikkea se vaatii ja onko se ollut ihan floppi sulla tämä hommi vai ei, niin nyt päästään pureutumaan siihenkin. Otetaan ihan lyhyesti myöskin ihan asuntosijoittamisesta, ikään kuin vaan sitä perusteesta, koska asuntosijoitushan se on sullakin. Kyllä. Ja sen muoto on Airbnb, tavallaan niin kuin vuokrausbisneksessä, niin ihan vaan siitä, että asuntosijoituspodcasteja ja asuntosijoittamisesta ja kaikista on hirveästi nykyään tietoa, ja se on vähän semmoinen trendi, mutta en sitten tiedä, onko Raksapodin kuuntelijat sitten trendiharjalla. Jos siellä on semmoisia ihmisiä, ketkä ei tiedä, mitä asuntosijoittaminen tarkoittaa, ehkä sitä voitaisiin nyt käydä ihan vaan semmoisia raakoja perusteita läpi, että mitä se asuntosijoittaminen tarkoittaa. Just näin, ja sitten asuntosijoittamisessa myöskin
moni sitten, näitä löytyy tietenkin podcasteja ja monesta paikasta niin kuin aihe asuntosijoittamisesta, mutta nyt pyritään, että saada meidän näkökunta vähän niin kuin rakentamisen puolelta siihen, ja myös me ollaan molemmat yrittäjiä, niin se yrittäjien näkökulma ja myöskin tietyllä tavalla tämä itselläni on osa eläkesäästämistä. Ja nyt voi heti alkuun sanoa sen, että jaksosta ei tule hirveän niin kuin semmoinen ultimaattinen positiivinen, että toi on niin hyvä tossa ja niin päin pois, niin kyllä täytyy sanoa, että vaikka asunnon ostaminen lähtökohtaisesti yleensä on taloudellisesti kannattavaa just niin kuin pitkällä tähtäimellä, niin kyllä mua hiukan itse harmittaa, kun mä menin tietyllä tavalla ostaa vähän siinä kuumaa markkinan aikaa sen kämpän, että suhteessa tällä hetkellä niiden yksiöiden taas hinnat on huomattavasti pienemmät, mutta se, kun sen ostin alun perin, niin siinä oli monta niin kuin tekijää, mutta se, että ajattelee, että se on 25 vuotta, sitten se on niin kuin oma kokonaan, ja ehkä semmoinen yksi semmoinen tekijä kuitenkin siinä on se, että oli sulla sitten osakesijoituksia, oli sulla sitten vaikka metsää tai mitä vaan, niin se itse, minkä takia, ja sitten varastoja, niin itsellä se tuli kuitenkin sinne NS-portfolioon sen takia, koska aina kun mä oon hakenut, oli se firmalle tai omaa johonkin juttuun tai projektiin jotain lainaa, niin heti ekana pankin kysymys on, olisiko sun laittaa tähän jotain vakuuksia? Voisiko joku sun vanhemmista tähän vetämät? Niin voitte sinne soitella, ei ole sieltä tippunut 13-vuotiaan jälkeen rahaa, eikä tipu nyttenkään, eikä tipu allekirjoituksia, niin silleen, että joka kerta se sama keskustelu. Ja sitten se, että kun lähdet jotain projektia tekemään, niin sun pitää olla siellä vakuuksia, niin tuommoinen asunto toimii niin kuin vakuutena niin kuin tosi hyvin verrattuna sitten johonkin varastoihin tai tämän tyyppisiin. Ja mä taas haluan pitää oman sijoitustoiminnan ja yrityksen pyörittämisen erillään omasta asunnosta, niin mä en halua sitä niin kuin kotiasuntoa mun perheen niin kuin kämppää laittaa vakuudeksi, niin se on semmoinen mulle ehdoton niin kuin sääntö, niin tämän takia sitten yhtenä syynä tuli sitten sinne se niin kuin asuntosijoittaminen tähän niin sanotusti portfolioon ja myöskin monipuolista, että älkää olko ikinä sijoitustoiminnassa täysin yhden jonkun jutun varassa. Se ei toimi ikinä. Ja käytännössähän asuntosijoittaminen tarkoittaa sellainen haarukoiden sitä, että sä haet pankilta lainaa, esimerkiksi jos ei satu ole hyvästä suvusta ja omasta takaa sitä rahaa. Sitten sä ostat asunnon. Ja sun tarkoitus on se sitten laittaa vuokralle, jolloin sä saat tämmöistä pitkäaikaista tuottoa siitä, tai sitten sä haluat flipata sen. Eli sä remontoit ja sitten sä myyt sen saman tien heti, kun se on valmis mahdollisimman nopeasti ja teet mahdollisimman kustannustehokkaasti sen remontin siihen. Ja sä et pelkästään osta sitä asuntoa, sitten se ymmärrys siitä, että mitä sä oot tekemässä, niin kannattaa miettiä, että ensin sä mietit, että sä sijoitat osakeyhtiön, sä saat osakkeita. Ja sitten, jos sä sijoittaisit vaikka johonkin yritykseen, sanotaan vaikka 150 000 euroa, niin totta kai sua ehkä vähän voisi kiinnostaa, että mitä sille yritykselle on tapahtunut sitä ennen, missä se on tänä päivänä. Eli sitä osaketta ei kannata ostaa ihan tosta vaan mututuntumalla, vaan sun täytyy pikkusen olla kiinnostunut siitä asunto-osakeyhtiöstä, että mitä siellä on tapahtunut, mitä remontteja on tehty, mitä on tulossa ja et cetera. Että siinä on paljon asioita, mihin kannattaa ensin tutustua ennen kuin sä sijoitat siihen osakeyhtiöön, mistä saat ne osakkeet, jotka oikeuttaa siihen sen asunnon hallintaan. Eli se on semmoinen ensimmäinen, mitä kannattaa miettiä, että sun täytyy perehtyä siihen sun sijoitukseen, että et sä vaan 150 000 heitä johonkin. Ja sitten kannattaa ehkä laatia se strategia, että mikä sun strategia tässä on. Haluatko tässä, onko tämä sun eläkepäivien turva, jolloin esimerkiksi asuntosijoittamassa se pieni kvartaali niin voi olla 20 vuotta. Eli sä laitat sen vuokralle ja sitten eläkepäivinä sulla on sitten lisäansiota siitä. Sä voit joko myyä sen tai sitten sulle tulee kuukausittain sen vuokran verran, jos sä oot saanut maksettua sen. Niin tässäkään ne on ne semmoiset kaksi tavallaan niin periaatetta, että millä sitä voi tehdä. Ja se sitten, että tuottaako se heti sulle kassavirtaa, eli sillä vuokratuotolla saatko sä maksettua vastikevelvoitteet taloyhtiölle ja saatko sä lyhennettyä sen lainan
niin jos sitä jää plussaa, niin silloin on semmoista positiivista kassavirtaa sitten. Eli se on se, mitä sulle jää voittoa siitä. Se ei ole huono sijoitus välttämättä ollenkaan, vaikka se vastikkeen ja vastikkeen ja lainan lyhennysten jälkeen se joudut siihen pikkusen laittaa omakin pääomaa. Niin se ei siltikään ole huono sijoitus välttämättä. No todennäköisempi se menee sillä tavalla, että vuokrataso kuitenkin pitää olla niin tietyissä markkinarajoissa, niin harva pystyy ehkä kuitenkaan laittamaan niin isoa vuokraa, että se peittäisi kaikki kulut, ainakaan aluksi. Joo, ja mun mielestä tässä tuli hyvänä pointtina just se, että se suunnitelmallisuus on niinku yksi semmoinen avaintekijä, että kun näissä varmaan yleisimmissä just se kämppäflippaus, Airbnb tai tämmöinen lyhytaikainen majoitustoiminta ja sitten pitkäaikainen majoitus tai tämmöinen vuokraaminen, niin niissä kaikilla on niinku omat ne kulmat. Et flippaamisessa halutaan ostaa mahdollisimman halvalla ja tehdä mahdollisimman iso arvonnousu sillä remontilla. Ja sitten välttämättä totta kai sijaintinen vaikuttaa niinku ihan kaikessa, mutta se sijainnille ei välttämättä ole ihan niin iso arvo, vaan kysymyksessä on, että mikä myydään markkinahintaa alle. Ja sitten taas se pitkäaikainen vuokraamisessa monesti on just se, että halutaan eläkepäiville, että ei ole merkitystä, saadaanko sillä tuottoa, niin kuin, onko vaikka joka kuukausi kassavirta olisi vaikka 100 tappiolla, että joutuu omasta palkasta vielä maksaa 100 euroa, mutta todellisuudessa se vaikka oma laina lyhenee vaikka 400 tai 500 euroa, että siinä on ne kulmia, ja sitten taas Airbnb-toiminta voi olla sitten kaikkea tältä väliltä myöskin, että niin kuin kaikki kohteet ei keskenään, ja sen takia miksi se suunnitelma pitää olla siinä, koska se on hankalampi sitten vaihtaa lennosta, että Airbnbissä voi toimia se mökki tuolta jostain perähikiästä järvenrannalta, mutta myöskin samalla tavalla se arvoasunto, joka ostetaan sieltä Helsingin keskustasta ja ajatellaan, että tämä on siinä vaiheessa, kun mä pääsen eläkkeelle, niin tämän arvo on vaikka viisinkertaistunut. Että kaikissa on ne omat kulmansa ja sen takia se suunnittelee, mitä tekee ja tutustuu niihin papereihin. Ja myös vanhemmissa taloissa on sitten se, katsokaa, että siellä on tapahtunut näitä remontteja mieluummin niin kuin koko ajan ja ettei semmoista ihan mahdotonta korjausvelkaa ole. Ja jos ette tiedä, niin pyytäkää joku kaveri tai tuttava tai joku sitten katsomaan ne paperit läpi. Että olen itsekin joutunut sitten ihan perumaan muutaman kaverin kaupat auttamaan siinä. Se kannattaa myöskin huomioida, että sitten jos sä lähdet asuntosijoittajaksi, niin sen eteen pitää nähdä vähän vaivaa. Että sä selvität ensinnäkin vaan ihan pankkitoiminnan perusasioita, jos et ole ennen koskaan ottanut lainaa, sitten, että mikä on korko, ihan tämmöisiä asioita, mutta myöskin sitten, jos haluat vuokrata sen, niin vuokraukseen liittyvät asiat, ihan sun vastuut ja miten sä oot hyvä vuokranantaja ja miten löydät hyvän vuokralaisen. Ja sitten jos sä et voi ehkä aina laskea sitä vuokratuottoa, että jos sä lasket jonkun semmoisen tuottoprosentin sille sun kämpälle, niin kannattaa miettiä, että se vuokra ei välttämättä ole 12 kuukautta vuodessa tuu sun tilille, vaan jos sulla lähtee vuokralainen toukokuussa pois, kun opiskelut loppuu, kesällä hiljasta, syksyllä alkaa opiskelut, sulla voi olla, että sulla tulee keskimäärin sitten vaikka 11 kuukaudelta vuokra niin kuin pitkällä jänteellä vuodessa. Niin tämmöisiä asioita kannattaa ottaa huomioon. Myöskin siis kaikkien tämmöisiä on tietysti apuja tarjolla, että on vuokraantajien keskusliittoa ja kaikkea tämmöisiä, että mitkä palvelee niin kuin auttaa sua ja tarvittaessa vuokrakin sun puolesta kämppiä. Että kyllä siellä apuja on löytymissä, mutta se ei ole vaan semmoinen ikään kuin hetken hurmassa kannata tehdä asioita ilman, että perehtyy niihin ja sitten tajuaa senkin myöskin, että sitten kun se ottaa aikaa ja vaivaa se asunnon ylläpitoa ja vuokralaisen ylläpitoa ja kaikki tämmöinen. Ja sitten tässä just se, että tähän siis asuntosijoittaminen on Suomen suosituin sijoitusmuoto ylivoimaisesti, mutta tässä myöskin tulee se mun mielestä, mikä meillä nimenomaan, miksi meillä on tässä aiheena se, että koska syy, minkä takia se on niin yleinen, on se, että se on konkreettista. Sä voit tehdä siihen asioita. Sä voit mennä katsomaan, sä voit tunnustella niitä seiniä, sä voit maalata siellä, sä voit vaihtaa sinne lattiaa, sä voit niinku tehdä sitä myös mieleisekseen ja myös vaikuttaa tällä tavalla sen asunnon arvoon, että se on konkreettista. Se, että tosi monelle on hankala miettiä, että
100 tonnia johonkin niin kuin osakepapereihin, että miten ne menee, mutta se asunto on niin kuin konkreettinen asia, että tämä on niin kuin, ja vielä tämmöinen yksi noppitieto, kun se, että kun sä ostat ne asunto-oikeuden osakkeet, niin sä omistat oikeuden asua siinä asunnossa. Sähän et oikeasti omista sitä seiniä, ovia, ikkunoita, niin kaikkea tämmöisiä kuitenkin sitten remontointiin, niin sunhan pitää hakea taloyhtiöltä lupa, joka on vastuussa se yhtiö sitten asioista. Ja sitten se mun mielestä niinku, se on vähän jopa vitsi, että asuntosijoittaminen passiivista tuloa, niin sulhan on myöskin, Nyman, sulla on niin kuin normaali vuokrakämppiä, niin sanoppa lyhyesti, onko se passiivista tuloa, tarvitseeko sen eteen oikeasti tehdä mitään, vai tuleeko se vaan tilille? Kyllähän sen eteen tarvitsee tehdä. No esimerkiksi vaikka, että sen saa, kun on ostanut, niin sitten se pitää remontoida ja sitten sen pitää hankkia vuokralainen. Tai sitten jos se vuokralainen ilmoittaa, että naapurit häiritsee tai sitten täällä on astianpesukone ei toimi tai sitten hella ei toimi tai jääkaappi vuotaa. Tai nyt sitten just tällä hetkellä meillä vuokralainen ilmoitti viikko sitten, että he lähtee siitä. Niin tässä on kyllä sitä on tekemistä riittää siihen. Joo, ilmoitukset sitten lähdet näyttämään sitä ja niin päin pois. Niin. Mutta näistä olisi kyllä tulevaisuudessa varmasti keskustellaan lisää, koska ne isosti vaikuttaa rakennusalaan. Ja myöskin tämä Airbnb on suhteellisen, no ei se nyt hirveän uusi ole, onko se jopa 10 vuotta vanha jo niin kuin idea, mutta se, että mitä se on saanut tuulta allensa, niin ehkä nyt niin kuin viimeisen 5 vuoden aikana on niin kuin muuttunut. Ja sitten ehkä yleisimmin noita, että mitä se niin kuin vaikuttaa tällä hetkellä rakennusalaa myöskin, että meillä tällä hetkellä vielä Suomessa ollaan tilanteessa, jossa me suhteellisen pieni osuus prosentteina menee uusista asunnoista tämmöiseen lyhytaikaiseen majoitustoimintaan. Ja ne uusista asunnoista, mitä sitten menee, niin moni sitten on tämmöistä jopa vähän niin kuin ammattimaista. Eli tietyllä tavalla mikä lasketaan ammattimaiseksi majoitustoiminnaksi ja mikä ei, niin siihen jos kysytään 10 ihmiseltä, niin siinä on 10 täysin eri vastausta, mutta itse mielen se, että se on niin kauan kuin se on yksityishenkilö pitämään tuommoista 1 tai 2 asunnon vuokraamista tai oma asunnon vuokraamista, niin kauan se on niinku tuommoista yksityistoimintaa ja sitten myöskin se, että siellä pystyy rajoittamaan, että vuokraatko vaikka kuukaudeksi, näitäkin on Airbnbissä, että ketkä vuokraa aina kuukausi kerrallaan niitä kohteitaan ja sitten toiset taas haluaa vuokrata yhden kohteen tai niinku 1 yö kerrallaan, että saa niinku parhaan yökohtaisen hinnan ja päivisin käy aina siivoamassa, että sielläkin on monia tapoja toimia. Ja sitten se mikä siinä on toi niin kuin ehkä houkuttelevin, että kun ihmiset kuvittelee, että siltä niin kuin tienaa hirveästi rahaa, mutta kyllä siinä myöskin on paljon duunia joutuu sen eteen tehdä, mutta se, että tällä hetkellä meillä rakennusalan näkökulmasta Airbnb on vielä suhteellisen pieni tekijä, niin kuin jos tarkastellaan koko Suomea, mutta jos me tarkastellaan jotain vaikka niin kuin ulkomaita, niin siellä on kaupunkeja, joissa se on niin kuin todellinen ongelma. Se on vaikuttanut moninkertaistanut asuntojen niin kuin hinnat, niin vanhemmissa asunnoissa kuin uusia asuntojen niin kuin hinnat. Varsinkin jollain keskustalueella, että sinne ei enää saada asuntoja lisää. Niin se, miten se on vaikuttanut jossain vaikka Barcelonassa, niin se on täysin järjetöntä, tai muuten tuolla Italiassa ja Ranskassa ja ties missä on jopa sitä asetettu tämmöisiä majoitusveroja tai turistiveroja sinne. Mutta sitten on meillä Suomellakin yksi tämmöinen esimerkkikohde oikein, että jossa melkein väittäisi, että Rovaniemellä ketään muu ei sano positiivista niin kuin Airbnbistä, kun Airbnb-toiminnaa jollain tavalla sitä hyötyvät. Mennään siihen myöhemmin, mutta käydään tämä Airbnb ihan sillä niin karikoiden läpi, että no, mitä se on ja miten sä voit alkaa Airbnb-majoittajaksi. Sehän
miksi sä aloitit, kun sä ostit se yksin, niin että sä alun perin aikannut sitä laittaa Airbnbiin? En, siis alun perin mulla oli niinku mielessä, että niinku just se, että pitkäaikainen vuokraus, ja mun suunnitelma oli silleen, että mä hommaisin joku hyvä vuokralaisen ja sitten siinä se pyörii ja sitten pystyy vuosittain pykälän verran korottaa ja niinku, että se niinku pyörisi siellä, että vähän niinku, että ei tarvitsisi mitään tehdä tyyppisesti, että niinku ajatusmaailma just se, että vuokralainen ei edes laita mitään taulua seinään, että mä käyn sitten laittamassa ne itse sinne, että asiakas ei edes saisi tehdä, kun se olisi mulle helpompaa sitten ja myöhemmin sitten mahdollisesti paikkaukset tehdä. Se oli mun alkuperäinen suunnitelma, mutta ja sitten tästä Airbnb-jutusta mä olin pidempään ollut jo kiinnostunut ja sitten kun mä tein vähän laskelmia ja sitten sen oston jälkeen, se oli 21 loppuvuodesti, kun mä se ostin, niin silloinhan korot vielä oli kohtuulliset. Ja jokainen tietää, mitä koroille tapahtuu, että se asunto kuitenkin siitä meni sitten eteenpäin 23 vuoden syksyllä valmistui sitten. Niin, että siinä oli se sota sun muu käynnissä, niin sitten että se vaikutti niihin hintoihin. Sitten kun mä näin, miten se korko lähti nousuun, niin mäkin sitten mietin, että en mä niinku kaupan peruminen myöskin, se olisi vähän niinku liian lyhyt niinku, se olisi vähän niinku sijoitat osakkeisiin ja heti kun menee vähän huonosti, niin myyt ne sitten. Se on niinku typerin, mitä sä voisit tehdä, kun syy, minkä takia ostan kuitenkin se, että se joskus sitten olisi velaton. Niin sitten mä mietin niinku vaihtoehtoja, että laitanko mä sitten suosiolla kuukaudessa useamman sadan, niin ehkä tässä on niinku pakko avata vähän noita hintoja siis siinä mielessä, että olen mä sitten YouTubessa muutenkin sanonut, että asunnon velaton myyntihinta oli noin 130 tonnia ja sitten se myyntihinta oli 30 tonnia. Ja tarkoittaa sitä, että kun maksat 30 tonnia siihen, niin sitten sulla tulee niitä ostat sen kämpän, maksat 30 tonnia, niin sitten sulla periaatteessa sulle tulee niitä osakkeita vasten 100 tonnin niin kuin laina. Eli sä hoidat se 100 tonnin lainaa. Totta kai se voi kokonaan maksaa velattomaksi, mutta se tarkoittaa, että saat 100 tonnin lainaa ja sitten kun korot lähtee nousuun, niin kun ne oli silloin ostohetkellä kuitenkin aika matalat, niin yhtäkkiä ne sitten korot kun nousi, siinä on eka pari vuotta maksetaan vaan korkoja, ettei makseta sitä lainan lyhennysosuutta, eli korko ja hoitovastike. Ja sitten aluksi ne oli oliko se 400 euroa suurin piirtein kuukaudessa. Ja sitten yksiöstä saisi normaalisti vuokratilanteessa semmoinen 550-600. Eli tarkoittaa sitä, että se asunto olisi sillä alkuperäisillä juoksevilla kuluilla, niin se olisi kuitenkin tuottanut sen joku 150-200 euroa kuukaudessa ennen kuin lähtee lainan lyhennys pyörimään. Ja sitten taas kun lainan lyhennys on, sitten kun se tulee, niin se on vähän reilu 300, että sitten se olisi käytännössä siinä vaiheessa ollut muutaman satasen kassa negatiivinen, mutta todellisuudessa olisi laina lyhentynyt 300. Mutta kuitenkin ne korot sitten lähti nousemaan, ja sitten mä laskeskelin niitä, niin tällä hetkellähän mulla on siinä 750 korot ja hoitovastike. Et kyllä mä silloin laskin, että hetkonen, että olisi kiva, jos se edes niinku kattaisi suurin piirtein niitä kuluja. Ja sitten mä mietin, että mähän voin muuttaa sen aika nopeallakin aikataululla sitten taas normaali niin kuin vuokrakämpäksi se asunnon, jos mä haluan. Mutta se taas, jos mulla on vuokralainen siellä sisällä ja sitten haluaisi kokeilla Airbnbitä, niin se on vähän hankalempaa. Niin ajattelin sitten kokeillaan suoraan Airbnbitä ja miten se menee ja kokeillaan pari kuukautta. Jos se ei toimi, niin mä vuokraan sen normaalisti ja sitten vaan totean, että nyt pari vuotta maksellaan sitten vähän isompia kuluja. Mutta sitten se on niinku toiminut sen ensimmäisen pari kuukauden jälkeen niinku ihan hyvin. Eli sä oot saanut sitä kassavirtaa enemmän kuin se, mitä sä joudut sitä itse maksamaan. Kyllä, että se tietenkin siinä meni muutama kuukausi ennen kuin ne korot vielä niin kuin nousi vielä siinä asunnon omistamisvaiheessa, mutta se, että alussahan se tuotti eka puoli vuotta niin kuin
tosi hyvin, koska korot oli pienet. Sitten kun korot päivittyi, että kulut on 750, niin semmoinen 800, Airbnb siis on mulle tilittänyt sen 800-tonnin, siinä jossain pyörii se keskimääräisesti. Jonain kuukautta meni joku 1,100, mutta sitten siellä oli joku 700 kuukausi. Niin se, että se on kulut kattanut siltä osalta. Totta kai siinä on vielä Airbnbissä myöskin tulee muita kuluja, että siihen mähän maksan ne huonekalut sinne ja nekin pitää jossain vaiheessa maksaa. Mä maksan sähkölaskun siitä, mä maksan netin ja jos ei nettiä siellä ole hyvä, aika moni laittaa se sinne ehdoksi, että pitää olla hyvä netti ja myös se vesi. Ja tähän mä voin sanoa sen, että siellä tulee myös yllätyksiä. Mä maksan siellä sitä perus yhden ihmisen vesimaksuun, niin mulla oli 4 kuukauden pitkäaikainen vuokralainen ja se oli sitten vähän enemmän, vissiin tykkäisi olla vedessä, että siellä meni vuodessa 80 kuutioa vettä siinä yksiössä. Ja mä annan esimerkkiä, että mä asun omakotitalossa kuitenkin, meillä on siellä useampi ihminen ja siellä menee vuositasolla 100-110 kuutioa vettä. Niin siinä on kaikki vedet. Siinä on vessapöntöt, pyykinpesukoneet ja astianpesukoneet ja kaikki. Niin, ja 2 vessapönttöä. Ja, niin kuin, sitä veden kuluttajia on paljon, mutta sitten tuommoisessa Airbnb-kämpässä tämä sitten pitkäaikainen vuokralainen tykkäsi vissiin oikeasti olla, koska pelkästään lämpimän veden osuus oli 55 kuutioa. niin, siinä on sitten joulukuulle tuli silleen, että se oli mun eka kuukausi, josta mä menin tappiolle myös sen vuokrausmäärän suhteen, mutta myöskin se toi vedenkulutuksen tasauslaskun suhteen. Jaa. Ei sulla olisi kuvaa jakaa sitä kaverista, minkä näköinen pesusieni se on. Mutta oliko se niin se Airbnbin siihen pääseminen ja sen perustaminen, niin onko se helppoa? On siis. Kyllä se mun mielestä on todella helppoa. Ja sitten siellä on myös tehty tämmöinen kannustijärjestelmä. Eli voidaan myöhemmin vielä käydä mitä on kokenut majoittaja, supermajoittaja ja niin päin pois, mutta se, että itse kun mä lähdin perustamaan, niin mä pystyin sieltä hakemaan niin kuin suoraan, että se etsi mulle alueen supermajoittajan ja sitten sitä kautta se neuvoi mua sitten. Muun muassa, että miten se täytetään sitten tämä niin kuin se ilmoitus, mitä sinne kannattaa tehdä, että se auttoi tämmöisissä asioissa, mutta se oli mulle niin kuin täysin vieras ihminen. Sitten mäkin myöskin kysyin tältä Jenniltä, ketä sitten on meilläkin ollut aikaisemmin Raksapodissa mukana siltä vähän, että sekin oli sitä ollut, niin ainoa mikä mua harmitti se, että kun mä olisin voinut Jenniltä kysyä ennen, niin mä olisin saanut Jennin siihen niin sanotusti viralliseksi neuvojaksi, niin Jenni olisi sitten saanut siitä ihan taloudellisen korvauksen, mutta kuitenkin sieltä järjestetään, että sulla joku neuvoo ja ehkä isoin on se, että miten täytetään sitten ne niinku ilmoitus, että mitä siellä kannattaa olla, mitkä on turhaa tietoa, mitkä on tärkeää tietoa ja ne valokuvat. Et suurimmalla osalla se on ihan sama, onko se asunnon myynti-ilmoitus, se on ihan sama juttu Airbnb, se on vaan vielä merkittävä tekijä, että se pitää herättää silleen vau-efektiä tai semmoista niinku fiilistä, että nyt mä oon lähdössä kerran vuodessa lomalle, mun pitää päästä nauttimaan, että toi on paikka, tuossa sohvalla mä haluan maata. Niinku, siis herättää semmoista fiilistä, että se sitten tulee se varaus ja maksetaan se summa. Ja tämä nyt on selvää homma, että se on hyvää bisnestä tietysti, jos sulla on hyvä kämppä ja sä hoidat sen hyvin. Ja se kyllä puoltaa paikkansa. Ja mulla on tietysti majoittajana itsellä kokemusta aika paljon Airbnbistä ympäri Eurooppaa lähinnä ja myöskin kotimaassa. Että mun mielestä se on tosi hyvä majoittumismuoto. Oli se sitten Airbnb tai sitten varmaan ihan rinnakkaisiakin järjestelmiä mukana. Ja aikaisemmin oli kaikkia muitakin palveluita, missä tämä Airbnb sitten muodostui. Että ne oli hiukkasen hankalampia ottaa haltuun, sanotaanko silloin 2000-luvun alussa, kun maailmalla matkaili, niin
mutta tämmöinen kodin vuokraus ja huoneistojen vuokraus yksityisesti on ollut aikaisemminkin mahdollista. Mutta toki nyt kun se on tuotu tällainen niin järjestelmä, jossa jokainen voi omalla kotimaan kielellään suurin piirtein lukea ja on selkeät, niin, se on turvallista ja lähtökohtaisesti ja se on sillain, mutta jos on jotain hyvää, niin on sitten myöskin huonoa. Ja nythän on noussut otsikoihin sitten vaikka kotimaassa, että mitä lieveilmiöitä sitten tämä Airbnb tuo tullessaan. Niin on tietysti se, että jos kovin moni innostuu tästä Airbnb-hommasta ja laittaa omaan asuntonsa lomien ajaksi, laittaa omat sijoituskämppänsä, perintökämppänsä Airbnb kautta vuokralle, niin sitten yksityiset ei saa enää vuokrattua vapaalta markkinoilta asuntoja. Eli paikalliset asukkaat sitten, kaikille omistusasuminen ei ole mahdollista, niin sitten osa asuu vuokralla. Ja Suomessa vuokralla asuminen on tällä hetkellä ihan hyväkin vaihtoehto. Niin sitten ei vaan markkinoilla ole enää kämppiä tarpeeksi. Ja silloin lähtee sitten vuokrojen hinnat nousuun ja sitten se karkaa niin sanotusti käsistä. Ja sehän ei tietysti ole hyvä vaihtoehto, että kaupungin kaikki asunnot on Airbnb-kämppiä paikallisten näkökulmasta ja opiskelijoiden näkökulmasta. Plus sitten tämän hintojen karkaamisen lisäksi tulee ongelmia siitä, että sitten asuminen saattaa olla levotonta tai kanssaasujat saattaa kokea sen levottomaksi. Rappukäytävässä rampataan paljon, ehkä metelöidään, ehkä jätehuolto ei toimi optimisti. Niin nämä on sitten nämä asiat, minkä kanssa sitten on ollut ongelmia ja minkä kanssa aika monetkin kaupungit painii tällä hetkellä, että miten sitä saataisiin suitsittua sitten haltuun. Joo, ja yksi pitää tähän väliin myöskin nostaa, että mun tapauksessa tämä Airbnb on asunto, jonka itse omistan, mutta aika monen kenen kanssa jutellut, kun tuolla on, on Facebookissa ja tuolla on suhtiinsa sellaiset on yhteisöt, jossa on niin kaikki majoittajia, niin siellä pystyy niin keskustella ja kysyä, varsinkin ongelmatapauksesta, hei, niin mä annan nyt esimerkkiä, että joku laittaa sen, että mun vieraalla katkesi tuohon avainlukkoon ja sitten tuli tämmöiset kuulut, että miten toimia, että ketä maksaa ja minne päin yhteys. Niin se, että myös sieltä lukenut, niin ehkä tällä hetkellä myös on kasvanut, koska tällä hetkellä vuokrien hinnat on jopa vähän laskenut nyt niin kuin näiden korkojen takia, koska tarjonta on tosi paljon asunnoissa ja sitä kautta sitten on lähdetty vähän niin kuin hintakilpaillaan niistä. Niin tosi paljon ihmiset vuokraa kämppiä ja sitten tekee siis suoraan vuokrasopimuksessa sen, että ne saa luvan käyttää sitä Airbnb:ssä. Yleensä siis se toimii siten, että ne maksaa, otetaan nyt esimerkki, että se kämpän normaali vuokra olisi vaikka 600 €. Ja sitten ne sanoo, että hei, mä haluan vuokrata tämän, mä teen sun kanssa vuoden sopimuksen, että vähintään, ja mä maksan sulle 700 tai 800 € kuukaudessa, mutta minä käytän sitä Airbnb-toiminnassa ja minä vakuutan sen asunnon ja otan vastuun siitä. Ja monesti se sitten, niin kuin, no mä en tiedä, pakko kysyä näin päin, jos sulla nyt se, kun sieltä lähti tämä vuokralainen ja siihen tulisi joku uusi ja sanoisi tämmöisen, että saako hän vuokrata sitä Airbnbissä eteenpäin, että hän ottaa vastuun ja maksaa sitten parisataa € kuukaudessa enemmän, niin mikä sun vastaus olisi? Ei missään nimessä. Se on kielletty meidän vuokrasopimuksessa. Joo, mutta tämäkin, mikäli sulla on pitkäaikainen vuokraustoimintaa, niin se kannattaa erikseen olla sillä mainittuna. Lähtökohtaisesti uudelleen vuokraus on kielletty, jos se sitä on sallittua erikseen, mutta joo, mutta onko sulla ollut ongelmia itsellä siinä toiminnassa? Tai kuinka paljon se työllistää sua? Siis sulla ei ole siivooja, vaan sä itse se siivooja. Ei ole siivooja, että siellä on suurimmalla tosin käynyt itse siivoamassa ja mä pyrin siihen, että mä en ollenkaan vuokraa sitä yksittäisiä yöksi. Myöskin se, että mun tietotaidon ja oma kokemuksen mukaan se, että ne yksittäiset yöpyjät, niin yleensä niitä ei välttämättä kiinnosta niin paljon se kämppä ja silleen, että
käytät pyyhkeitä ja heität sinne lattialle ja sitten jatkoilla lähes pois. Mutta sitten enemmän mä pyrin siihen, että mä saisin semmoisia niinku pidempiaikaisia, just ketä on vaikka viikot työkomennuksella. Niin ne kohtelee sitä omaa kotia ja ne imuroi siellä niinku tosi paljon siistimmin, mutta siis kerran yksi on nukkunut pommiin. Kun mulla pitää lähteä sieltä niinku vieraan kello 12, niin se oli vähän yli 12 vielä siellä ja ei ollut oikein yhteistä kieltä. Ja siellä oltiin ja munaisilta ja sängyssä, kun totta kai mä kuvittelen, että sieltä on lähdetty jo. No niin, että pitäisi lähteä nyt pariskunnan pois, mutta ei se, näitä varmaan sattuu tämmöisiä tapauksia niin kuin muillekin. Ja lähtökohtaisesti suurin osa on siivonnut se kämpän ennen lähtöä tosi siistiksi. Kuitenkin pelkästään positiivista, mutta mä teen myös aika tarkkaa karsintaa siitä, että ketä mä hyväksyn sinne. Jos mua vähänkin epäilyttää joku henkilö, ketä se ei ole vaan silleen, että sä voit klikata, että mä menen tonne, vaan mulla on päällä siellä se, että mun pitää fyysisesti itse hyväksyä se. Ja jokaisen pitää periaatteessa kirjoittaa jonkinlainen viesti siihen. Että jos mulla siitä viestistä herää jotain kysymyksiä tai epäilyksiä, mä saatan kysyä lisää tai kokonaan kieltää sen, tai sitten näitä viime kesälläkin oli useampi sitten firma, ketä sitten firman tyylit yrittäjä oli sille, että hei, haluaisin vuokrata tämän niin kuin viikoksi, tai yksi firma oli 8 viikoksi maalareille, ja tänne tulisi 2 maalaria sinne. Mä, että okei, että onnistuu, mutta mä haluan tietää niiden henkilöiden nimet, ketä sinne tulee majoittumaan, ja puhelinnumerot. Niin tämä yksikin yrittäjä, kenellä oli tämmöinen tilanne, että no minkä takia. Mulla pitää olla yhteys siellä asunnossa niin kuin majaileviin tarvittaessa. Siellä Airbnb-säännöissäkin lukee, että siellä ei saa majoittaa muita kuin sinne ilmoittautuneet. Mutta siis se on myös paljon, itsekin käytetään firmana sitä, että mennään jonnekin remppahommiin tai reissuhommiin, niin Airbnbs aina. Se on vähintäänkin puolet halvempia, jos pystyt tehdä eväät siinä samalla. Ja... Joo, no senpä takia se onkin, kun se on monet hoksanneet, että tämä on mukava majoitusvaihtoehto siihen, että sä oot jossain hotellissa. Niin mutta siis, jos mennään vähän näihin kipukohtiin nyt sitten, mitä se on tuonut tullessaan, ja niin kuin aiemmin puhuttiin, niin sitten jotkut kaupungit on alkaneet ehkä vähän sitten reagoimaan tähän ja mahdollisesti jopa kieltäneet, koska sehän ei ole maankäyttö- ja rakennuslain mukaanhan se ei ole sallittua. Lyhytaikainen vuokraus ikään kuin, miten se nyt meni jotenkin, että jos ei ole kirjoilla siinä asunnossa ja asunto on kalustettu ja ikään kuin asumiskelpoinen, niin sitä ei saa vuokrata majoituskäyttöön. Se oli jotenkin tällainen että periaatteessa se, jos se on majoituskäytössä se asunto, niin sille koko rakennukselle pitäisi hakea sitten muutosta siihen käyttötarkoitukseen, että se on sitten majoituskäyttöön. Eli lain mukaan se ei ole sallittua. Lyhytaikainen vuokraus. Tähän vedoten esimerkiksi niin Oulun kaupunkikin alkoi asettaa uhkasakkoja taloyhtiöille. On saattanut olla 60 000 euroa tai 50 000 euroa uhkasakkoja sitten taloyhtiöille, jossa tämmöistä majoitustoimintaa on. Mutta sitten vielä se, että Ouluhan, mäkin tuosta katsoin, että se virallinen tiedote oli, että silti Oulu sallii, mikäli se omaa asuntoa niin vuokraat, että tyyli reissua tai väliaikaisesti. Niin sekin... Ja enemmän tämä niin on just koskee myöskin siis taloyhtiöitä, missä on siis naapureita, ketkä niitä ilmoituksiakin sitten vähän herkemmin tekee, että mökit ja omakotitalot ja muut on sitten asia erikseen. Niin ja sitten se mikä, no mä oon aina kun mä käyn siellä siivoamassa, niin mähän aina jos mä törmään siellä rapussa johonkin naapuriin, niin mä kysyn, että hei, onko se ollut häiriöitä, miten on sujunut ja niin päin pois, niin pelkästään palaute ollut niin kuin superpositiivista ja jopa niin päin, että mä oon luullut, että se on tyhjillään koko ajan, että toi on tämän niin kuin
niin kuin, mitä siinä yksikin naapuri sanoi, ketä muutti pois, että mä ajattelin, että se voi, just se oli samaan aikaan kantamassa tavaroita siitä, niin kysyin, että onko tästä ollut mitään häiriöitä, että ai siellä asuu joku vai, että se on Airbnb käytössä. No, jos on näin siistiä, niin saisi olla kaikki muutkin niin kuin näin hiljaisia, että tässä on, että hän muutti niin kuin parin muun naapurin takia siitä pois, jotka on niin kuin vuokralla niin kuin siinä. Että kun se sanoi, että hän on yrittänyt saada niitä pois, jos on muuta vastaavaa, että siinä on niin kuin ollut ongelmia niistä muista, mutta ei Airbnb-kämpästä yksikään ollut hänelle ongelma, vaikka hän on seinänaapuri. Mutta sillä toisesta päästä tulee, niin se Airbnb:ssä kuitenkin positiivinen puoli, että jos siellä on se huono vuokralainen, niin sehän ei ole yleensä siellä niin kuin vuotta. Että asuppa sitten semmoisen niin kuin huonon naapurin vieressä pitkiä aikoja. Mutta toi on tosi kyllä hankala tilanne, että mikä on lyhytaikaista vuokrausta. Ja taloyhtiöhän ei voi sitä kieltää, jos ei se ole yksimielinen päätös. Joten niin, että se on mahdollista, mutta erittäin vaikea. Niin. Koska se yhtiön järjestystä pitäisi muuttaa, ja sitähän ei muuteta ihan vaan sillä, että hetken mielijohteesta hallituksen päätöksellä, vaan siihen tarvii joka ikisen osakkeenomistajan suostumus. Niin yksimielinen päätös. Että jos ette mene sinne yhtiökokoukseen, niin periaatteessa, totta kai, mutta yhtiökokouskutsussa pitää tämmöiset nämä olla suoraan, mikäli tehdään sinne niin kuin joku uusi linjaus tai merkintä. Ja sitten jos siellä sattuu asukkana olemaan sitten semmoinen, joka pyörittää Airbnbtä, niin se voi sitten torpata tämän hankkeen. Että se on mahdollista vanhoissa taloyhtiöissä, mutta hankalaa. Uusissa sitten tietysti helpompaa, jos on rakenteilla, niin se voi jo sinne siinä vaiheessa kirjoittaa yhtiöjärjestykseen, että semmoinen on kielletty, niin sitten se on mahdollista. Mutta se, että vaikka siinä asunnossa ei olisi ketään niin kuin, tai sillä hetkellä majoittaisi ketään, niin silti mä näen se sille niin päin, että myöskin semmoinen määräys, että siellä lukisi, että kielletty lyhytaikainen majoitustoiminta niin kuin kokonaan, niin se myös vaikuttaa sen mahdolliseen niin kuin myyntihintaan tulevaisuudessa. Totta kai kaikki sijainnit sun muut vaikuttaa siihen, mutta kyllä se on yksi semmoinen osatekijä, että kyllä niin kuin tuolla ulkomailla on hyviä esimerkkejä ja Rovaniemellä myöskin Suomessa, että miten se vaikuttaa sitten asuntojen arvoihin, toi Airbnb-toiminta. Just oltiin syksyllä Lissabonissa, ja siellä on iso ongelma se, että isossa mittakaavassa, että siellä on niin tämmöinen lyhytaikainen majoitustoiminta suosittua, että paikallisilla ei ole enää varaa asua kaupungissa, ja kaupunki- ja turismioppaat ja kaikki vahvasti ohjaisi siihen suuntaan, että käyttäkää majoituspalveluita, siis tämmöisiä hotelleja ynnä muita sitten, että ei tämmöisiä Airbnbitä, koska se vääristää tätä niin kaupunkikuvaa ja kaikkea sitä, että paikallisten elämä muuttuu hankalaksi siinä. Itsekin oli Airbnb-kämpässä siellä sitten, ja tällä, kuka sitä omisti, niin hän pyöritti, niin se asui itse Ranskassa. Ja sitten siellä oli 10 Airbnb-kämppää Lissabonissa. Eli tämä kertoo vähän siitä tavallaan, että sitten kun siihen jotkut lähtee isolla volyymilla, niin sitä voi tehdä niin tollain reilusti, että ostetaan kämppä tästä vaikka Madeiralta ja aletaan pyörittää sitä jonkun paikallisen. Niitäkin sekin on oma bisneksensä sitten niitä, ketkä niitä hoitaa siellä paikan päällä. Ja remontoi. Niin, ja päästään vieraat sinne ikään kuin se on palkkatyö niille. Niin mutta löytyy sitä sitten lähempääkin. Nyt sitten on ollut otsikoissa tuo Rovaniemi ja sen ongelmat myöskin. Tokihan se on monta ongelmaa. Ei se ole Airbnb:n vika se, että Rovaniemellä on paljon turisteja. Se mitä siellä pystytään sitten. Mullakin on vuosien varrella asunut paljon tuttuja Rovaniemelle ja asuu tällä hetkelläkin. Niin siellä yksi ongelma on se, että jos kaupunkikuvaa miettii, niin sitten siellä harhailee hirveitä turistiryhmiä ympäri ämpäri ja myöskin ihmisten kotipihoilla metsästämässä revontulia ja se on aika sellainen vähän vallatonta se, mutta se ei liity varsinaisesti Airbnb-ongelmaan. Mutta että se hyvin kuvaa sitä paikkaa, että on pieni paikkakunta, jonne
lyhyessä aikasyklissä tulee paljon ihmisiä, että miten kaupunki pystyy vastaamaan sitten omalla tarjonnallaan sitten palveluihin. Ja sitä pelastamaanhan on tullut tavallaan sitten Airbnb vaikka Rovaniemellä. Että jos kaupungin oma majoituskapasiteetti, mitä sä sanoit, että se on ei Joo, kaupungin, mutta siis hotelli. Katsottiin tuossa etukäteen vähän, että mistä se voi johtua, niin siellä on siis virallisia majoituspaikkoja, eli siis tämmöisiä niin kuin yrityksiä, jotka pyörittää niin hotelleita kuin tämmöistä mökkitoimintaa, mökkikyliä. Niin siellä on siis sänkypaikkoja, niin siellä ei pystynyt katsoa, että paljon on huoneita, kun se antaa myös väärä kuvan, mutta sänkypaikkoja 6500. Ja sitten vertailun vuoksi tähän, että Rovaniemellä kävi tuossa viime vuonna 1,2 miljoonaa yöpymiskertaa oli siellä niin kuin vuodessa turismin kautta, niin sitten taas tuossa nopealla laskutoimituksella tehtiin, että se 1,2 miljoonaa yöpymistä, jos ne yöpyisi pelkästään virallisissa tämmöisissä hotelleissa ja majoitustoiminnassa, niin siellä olisi melkein 190 päivää putkeen joka ikinen sänkypaikka täynnä. Ja sehän niin kuin ei ole mahdollista pitää hotellia tai mitään majoitustoimintaa, että joka ikinen sänkypaikka on täynnä. Plus sitten vielä se ongelma, että se nimenomaan keskittyy siihen ihan yhdelle tai kahdelle talvikuukaudelle. Et se oli kans vähän löytyy semmoista tilastotietoa kuitenkin sieltä, mutta yksi luku, minkä mä sain kaivettua, että pelkästään joulupukin pajassa siellä Rovaniemellä, kaikkihan tietenkään turismit ei välttämättä sinne mene, niin siellä kävi joulukuussa oliko se 170 vai 180 000 maksavaa asiakasta, ja sitten koko kaupungissa asuu 65 000 ihmistä vakituisesti. Niin on se niinku, jos kuukaudessa pelkästään joulupukin pajassa käy 3 kertaa enemmän ihmisiä, mitä siellä paikakunnalla asuu, niin siinä on niinku pakko olla negatiivisia vaikutuksia niinku todella monella sektorilla. On. Ja sitten jos ajattelee, millä logiikalla majoitustoiminta pyörii, että jos sulla on yritys, mä haluan perustaa hotellin tälle alueelle, niin sun sesonki on kuitenkin niin lyhyt, milloin sä voit laskea, että se pyörii täydellä kapasiteetilla. Että tuommoinen hotellin pyörittäminen Rovaniemellä, niin ei se kovin järkevältä bisnekseltä kuulosta, koska se on kuitenkin sitten se puolet vuodesta sitten aika satunnaisessa käytössä. Niin siihen on tullut sitten tämä Airbnb vähän sotkeen kuvioita, ja tällä hetkellä siellä on tilanne, missä myöskin vuokrahinnat nousee, ei ole tarpeeksi yksityisille ihmisille vuokrakämppiä tarjolla. Täytyy ottaa huomioon, että se on yliopistokaupunki, siellä on paljon opiskelijoita, ketkä tarvitsee asuntoja, niin mullakin yhdellä tutulla on siellä yksiö Rovaniemellä. Ja hän se alun perin laittoi ihan vaan sillä tavalla, että voi pitää, kun asuu itse Rovaniemen keskusta ulkopuolella, niin sitten voi muksut tarvittaessa vaikka käyttää sitä koulumatkoilla sitten tukikohtana, niin silläkin on ollut sitten Airbnb käytössä se, ja se on vuokrannut sitä normaalisti Airbnb kautta johonkin 130 euroon yö. Mutta tällä hetkellä talvikuukausina kämästä yksiöstä Airbnbin kautta niin voi saada 700-800 euroa yö. No, tässä on, kuukauden vuokra. Niin, yhdessä yössä, niin se on hurjaa, että kyllähän se tietysti houkuttaa sitten laittaa se, potkitaan mummu hoivakotiin ja laitetaan kämppä Airbnb käyttöön, että ja jos se tuotto on luokkaa sitten niissä kuukausina. Tokihan Airbnb-kämpissä myöskin sitten täytyy ottaa huomioon, että se sesonkihan on siinä aivan yhtä lyhyt, mutta silti se on kannattavampaa pitää ne sitten siinä käytössä. Joo, ja sitten myöskin se, että siitähän menee kuitenkin sitten totta kai, se on sijoitustoimintaa, siinä maksetaan samalla tavalla verot sitten Airbnbin kautta tulevasta niin kun rahasummasta, kun maksettaisiin normaalisti vuokrasta. Että ihan se tulo- ja veroimaksu on tismalleen sama. Et mitä enemmän sä tienaat, sitä enemmän sä maksat siitä pääomaveroa sitten valtiolle. Mutta se, että
Oulussahan ne on jopa kieltänyt sitä justiinsa, niin taas tässä se, että Rovaniemellä, jos ne haluaa, että siellä on turismia, ja kuinka paljon se turismi taas sitten Tuo tulee kaupungin kassaan kaupungin kassaan. Sekin on ihan niin satoja miljoonia varmaan, Niin. mitä se vuosittain tuo sinne. Niin se on Niin ei ne voi kieltää. Paitsi nyt oli sitten ensimmäinen tämmöinen uhkasakko tullut taloyhtiölle Rovaniemelläkin. Mutta se, että sitä me ei tiedetä, onko se koko taloyhtiö ollut siinä käytössä, sillä ihan normiasiakkaina. Mutta joka tapauksessa niin kaupungit alkaa reagoimaan tähän jollakin tasolla. Joo, itse on Vantaan kaupungilla myöskin tuossa jonkin verran politiikassa mukana, niin se niin kuin kaupunkisuunnittelussa ja rakennusopajauksessa kanssa näkynyt se, että siellä on tullut firmoja, jotka niin kuin rakennuttaa talon ja laittaa se, niin kuin hakee rakennusluvaa asumiskäyttöön ja laittaa se täysin majoituskäyttöön. Ja ne on tosi ongelmallisia niin kuin kaupungille. Että jos sä rakennat oikein omakotitaloalueelle, jos se tulisi muutama kämppä siihen vaan lisää ja vähän ollaan rajoilla, että halutaanko me nyt tämmöinen luhtitalo tähän näin nyt omakotitalojen kylkeen ja omakotitaloasukkaat sanoo, että ei ne halua tuommoista, että mieluummin lisää omakotitaloja, paritaloja ja tämmöisiä. Ja sitten siihen tulee semmoinen luhtitalo, jossa on useampi kämppä useammassa kerroksessa ja sitten vielä sen jälkeen se muutetaan koko yhtiö majoituskäyttöön, niin sehän ei niin kuin mikään, niin kuin, kaavoituksessa pitää ottaa huomioon päiväkodit, koulut ja kaikki tämmöiset, ja ne niin kuin suunnitellaan semmoisiin niin kuin kokonaisuuksiin, niin se on tietenkin hankalaa, jos siellä tulee sitten tommosia, että missä vaiheessa on kielletty ostaa koko kerrostalo ja laittaa koko kerrostalo Airbnb-käyttöön. Silloin se on selkeää tietysti, jos sä haet sille sitten uuden ikään kuin käyttötarkoituksen. Mutta ei sitä tule ikin saamaan. Niin. Koska se, että muuten sitten muut lähtisivät siihen samaan ja vaatisi myös tasavertaista kohtelua, että heidänkin. Ja sitten se on niin kuin, jossain Rovaniemellä varsinkin se olisi ihan loputus. Eihän se olisi vuoden päästä, silloin olisi keskustan kaikki talot olisi niin kuin täysin Airbnb, koska se tuotto tuossa sesonkin aikana on niin kova, että sillä makselet helposti niin kuin loppuvuoden kuluja. Et siellä mun systeri on töissä, myöskin asuu Rovaniemellä, niin siellä kuulemma paikallisesti on jopa silleen, että vähän väännetään työpaikalla sitä, että ei että ketä saa olla kesällä niin kuin lomilla, vaan ketä saa talvella pitää lomat ja vuokrata se oman niin kuin yksityisasuntonsa Airbnb-käytössä, koska sillä samalla rahasummalla ne on ulkomailla pitkään ja jää vielä niin kuin rahat sitten käyttöön. Joo. Mutta meillä oli muutamia tuossa, no ehkä tuossa voisi tehdä, että miten sitä on suitsittu vielä niin kuin, ulkomailla, on just tämä turistivero. Niin eihän se varsinaisesti turistiverohan on sitä varten myöskin, että se tuo kaupungille tuloja, että kuinka kaupunki kuluu ja tulee kustannuksia siitä, että siellä on niin helvetisti turisteja, niin osittain se turistivero on sitä varten myöskin, että sillä saadaan vaan kaupungille tuloja siitä, että siellä on niin ahasta ja epämukavaa paikallistenkin näkökulmasta. Ja sitten myöskin, että se infra kuluu siellä ja on kovassa käytössä. Niin osittain. Mutta että niin on varsinaisia suitsimistoimenpiteitä sitten olemassa. Paitsi tietysti päinvastaiseen suuntaanhan on esimerkiksi Kanarialla oli sillä tavalla, että siellä saattaa paikalliset asukkaat saada uhkasakon voimalla häädön omasta kämpästään, jos he eivät luovuta asuntoaan turistien käyttöön. Joo. Että vaikka ne on koko ikänsä asunut siellä. Niin mun mielestä tämä on, että se ei ole ainakaan suitsin sitä, että tähän saataisiin joku roti, vaan se menee aivan päinvastaiseen suuntaan. Just näin. Ja sit, niinku, no, kyllä siinä vähän saadaan ohjattua se, että olisiko se sitten, niinku, että minkälainen majoitus, että kuinka pitkäaikainen se on, ja sitten joissain se on, niinku, että hotelli kuinka monta tähteä on, niin se vaikuttaa siihen niinku erinäisiä kustannuksia, ja sitten myöskin se, että henkilömäärät, että tuossa Amsterdamissakin oliko se nyt 3% sitten majoituksen hinnasta plus 7 € per naamari, että menee sinne
Mutta sielläkin Niin, taas, toi tietysti. että niinku sillä saadaan, niinku, no, mutta sitten taas mietitään paljon Amsterdamissa, on niinku, käytetään poliiseihin ja tommoseen niinku siihen turvallisuuteen taas sitä kautta rahaa. Että semmoisia sivukuluja kuitenkin tulee paljon, että Kyllä, meillä alkaa olla ihan älyttömän pitkä jakso kohta plakkarissa. Onko sulla vielä jotain sieltä? on mulla siis toi lyhyesti, mikäli olisi sitten lähteä Airbnbiin tutustumaan, niin majoitustoimintana niin lähdet vuokraamaan kämppää. Tai sitten toisena, että mikäli sitten lähtee itse pyörittämään. Niin kaksi semmoista ehkä tärkeintä pointtia on se, että kokenut majoittaja ja sitten superhosti. Ja esimerkiksi niin kun mä oon tällä hetkellä superhosti siinä, että mulla on tällä hetkellä, se tarkoittaa sitä, että mä oon vastannut kaikkiin viesteihin ja mun keskiarvo mun tai näissä sijoituskohteissa, siis Airbnb-kohteissa on vähintään 4,8. Eli se tarkoittaa sitä, että mä oon niin sanotusti turvallinen, niin kuin keneltä voi vuokrata kämpän. Eli siinä vaiheessa, kun lähtee vuokraamaan, niin se on se, mitä kannattaa katsoa, että se on superhosti. Ja sitten taas toistepäin on myöskin, että on kokenut majoittuja ja sitten ei kokenut majoittuja. Niin mä pystyn taas itse määrittelemään, että onko se mun kohde vapaana kaikille vai onko se vaan kokeneille. Ja se raja siinä on 3 niin kuin, vuokrausta. Eli esimerkiksi jos mä laitan sinne rajoitukseen, että päälle, että pitää olla 3, pitää olla kokenut majoittaja, niin Nymanilla on useampi 10 vuokrauskerta, niin Nyman pystyy vuokrata sen. Mutta taas jos jonkun tili on just perustettu tai siellä on vain 1 tai 2 arvostelua vasta, niin sitten sä et saa vuokrattua sitä. Niin se on tiedän tapaukset lähtenyt ulkomaille ja sitten ihmettelee siellä ulkomailla, että miksi mä saa täällä vuokrattua jossain Pariisin keskustassa, että miksi mä saa vuokrattua täältä mitään, koska siellä on aika monella päällä sitten tämä asetus. Ei ne halua niinku ottaa riskejä sen vuokralaisen suhteen, että niinku, kelle vuokraa, jos on niinku arvoasuntoja, niin kannattaa sitten vaikka kokeilla kotimaassa aluksi sitä niinku yöpymistä, että niinku saa sitä kautta. Mutta toi oli 2 semmoista niinku kohtaa, jota kannattaa ottaa huomioon. Ja sitten taas, kun on supermajoittajastatuksella, niin siellä niin sitten taas Airbnb suosittelee mun asuntoa sitten enemmän muille ja sitä kautta kannustaa pitämään sen niinku siinä tilanteessa. Onneksi meidän ei tarvitse olla tässä nyt asemassa, joka päättää sitten tulevasta linjauksista ja kaupunkien suuntauksista, mutta tämä varsinkin näillä NS-riskialueilla, mitkä nyt on alkanut uhkasakottaankin kämppiä, niin se kannattaa on ihan relevantti riski olemassa siihen, että se saattaa siinä sun kohteessa loppua se toiminta. Eli sitten kannattaa olla se hyvin laskettu plan B:kin myöskin. Eli, mutta toistaiseksi, kun se on järkevää ja jos sulla on sellainen kohe, missä ei tämmöistä riskiä ole ja uhkaa olemassa, niin tuo vaikuttaa kyllä hyvältä toiminnalta. Niin, muistaa vaan se, että se työllistää aika paljon. Et itse alussa siivosin se 13 vai 14 kertaa kuukaudessa sen. Niin jokainen voi miettiä sitä, kun ajatte sinne sitä siivoamaan ja putsailee ja pesette lakanat ja kaikki vaihdatte aina, niin se on duunia. Se ei ole mikään niinku, se ei ole passiivista tuloa todellakaan. Mutta mitä siis tulevaisuudessa, jos tähän loppuun heitetään vähän, mitä ennustaa ja mitä Nyman toivoo tähän niinku liittyen? Eikä tavallaan mun pitäisi nyt keksiä tähän ratkaisu. Ei, mutta siis, mitä veikkaat, mitä tulee tapahtumaan ja mitkä sun niinku toiveet on, koska siis se, mitä tulee tapahtumaan ja se toiveet on kuitenkin, mulla on ainakin ihan Mä en tiedä, siis ihan oikeasti mä en osaa sanoa, että mikä tuo ratkaisu tuossa voisi olla. Muu kuin se, että sitä ehkä Airbnbin kautta sitä tuloa ohjataan kaupungille. Että tavallaan se olisi selkeä hyöty sille kaupungille sitten siitä, että siellä on tämmöinen vääristynyt asuntomarkkinatilanne sitten. Ja sillä myöskin saataisiin sitten ehkä suitsittua sitten muita ongelmia sitten, mitä mahdollisesti tulee. Jossain esimerkiksi Rovaniemen tapauksessa turismista ja muuta, että toki se pitäisi sitten kohdentaa se raha oikein, mutta tämä voisi olla myöskin semmoinen, että se ei olisi niin älyttömän, tai sitten pitäisi olla jotain hintakattoja myöskin, että
En tiedä. No siis mä just ennustan, että mä veikkaan, että se menee niin kuin, ennen kuin tehdään asioille mitään, niin se menee yli. Ja sitten ruvetaan kieltämään. Sen jälkeen ruvetaan löytää porsaanreikiä ja loppujen lopuksi siihen tulee vain isompia ongelmia ja sanktioita ja oikeusprosesseja ja kaikkea, että kenelläkään ei ole, mutta siis kenelläkään ei ole munaa tehdä sitä niin kuin päätöksiä. Siis me veikkaan, että se on se, että tämä tulee näitä, nostetaan esille, että tämmöinen tapaus, vaikka suurimman osasta tapauksista niin asiat menee niin kuin hyvin. Että nostetaan kepin nokkaa ja sitten niiden perusteella halutaan sulkea koko homma. Se on mahdollista myöskin, mutta se on se mun vähän niin kuin pelko, että se ruvetaan kieltämään, eikä oteta sitä mukaan suunnitelmien mukaan kaupunkirakenteeseen, koska siis lyhytaikaista vuokrausta on aina ollut. Nyt se vaan on vähän korostunut myöskin niin kuin erinäisen syiden takia. Mutta se, että mun toivehan olisi se, että tulisi saman tien valtio asettaisi sen, että kunnat saisi jollain tavalla niin kuin määritellä itse sen niin kuin, vaan yrittäjä silti tässä kohtaa mä sanoin, että pitäisi olla turistivero. Että sillä saataisiin, jokainen pystyy kuntatasolla päättää, onko heillä turistiveroa, ja sitten se voi olla houkutuksena sitten saada sinne sijoitustoimintaa, jos siellä ei ole. Ja sitten taas päinvastaisesti, että mikäli heillä on sitten haasteita, niin sillä ohjattaisiin myöskin sitä lyhytaikaista vuokrausta siihen, että ne hinnat ei niin nouse. Koska hyvin äkkiä, jos siihen laitetaan niinku tietyllä tavalla, että siinä on joku pikku osuus, mikä menee kaupungille, niin kaupunki pystyy myös käyttämään sen rahasumman sitten osittain myös rahoittaakseen, että pitää sitä niinku hintatasoa muuten niinku opiskelijoille niinku asuntoja järkevää hintaa. Koska pitäisi ohjata suoraan vaikka veroäyriin, että sitten pienempi mielipaako ei tarvitse maksaa niin paljon veroa. Mutta tällä hetkellä kaupunkilaiset, ne 65 000 asukasta, ketä siellä asuu, niin maksaa ne 1,2 miljoonaa vierasyöpyjän niin kun kulut, ja onko se kyllä myöskään oikein, niin ei. Sitten Nyman, meidän miehekäs mainosääni. Otetaan muutama sana Starkista. Hei, pistä sinne, mun täytyy pakko näyttää kuva nimittäin tästä meidän yhteistyökumppanimme ensimmäisestä myymälästä. Näkyy. Tämä on ihan älyttömän hieno rakennus. En tiedä, onko tämä enää olemassa Lahdessa. Nimittäin Peter Stark-Juhan saksalaislähtöinen kauppias perusti Viipuriin ensimmäisen Stark-myymälän. Ja sieltä se sitten talvisodan evakkoretkien aikana sitten muutti Pietarsaareen ja Pietarsaaresta Lahteen, mihin sitten perustettiin tämä Starkin ensimmäinen rautakauppamyymälä 50. Ja mun mielestä tämä on ihan älyttömän hieno. Olisi kiva tietää, onko tämä enää olemassa, ja jos on, niin missä käytössä. Mutta tämmöistä funkkistyylistä rakennuskantaa. Tällä hetkellä Starkilla on 27 myymälää ympäri Suomea, ja 1000 starkkilaista siellä pyörittää meille myöskin ammattilaisille siellä intohimolla ja kunnianhimolla töitä, koska kyllähän meidän rakennusalan yrittäjienkin menestymisen takana on tietysti, että Starkki, se oma myyjä, se ketju, sun tavarantoimittajat, ne on hyvin iso osa sitä sun menestystä myöskin. Ja mulla on ainakin helpompi tehdä töitä, kun mä tiedän, että mulla on siellä hyvä taustatuki ja tiimi töissä, ketkä myöskin tukee mua siinä, että mun yritystoiminta on helpompaa. Niin tästä Starkille iso kiitos mukanaolosta. Saatiin höpöttää tämmöistä ei Jonni Joutavaa, vaan oikeasti kimuranttia asiaa, joka koskettaa aika isoa osaa suomalaisista. Näin no, ja nyt ne, ketä siellä kuuntelette tai katsotte tätä kuvaruutuja tai kuulokkeiden toisessa päässä, niin sitten käykää kommentoimassa. Tämä on aihe, joka herättää paljon mielipiteitä ja keskustelua, niin käykää kommentoikaa siihen alapuolelle, että mitkä on teidän ennustukset tai sitten niin kuin mielipiteitä tästä jutusta. Niin, jos siellä on joku viisas, joka kertoo meille ratkaisun, niin luetaan se mielellään sieltä. Ja pakotetaan sitten tulemaan, jos on liian viisas kaveri, niin sitten keskustelemaan seuraava kerran meidän kanssa tästä samasta aiheesta. Missä ikinä kuunteletkaan, paina tykkää-nappia ja paina seuraa-nappia, koska se auttaa meitä tuolla algoritmien maailmassa. Ja kiitos Starkki, ja me ollaan taas
ensi viikolla. Morjens. Moro. Ai niin, mun piti laittaa täältä tunnari pyöriin. Oota vähän. Raksapodi.